tää on hyvä paikka. Hyviä ihmisiä. Miks Vahalahti? Niin mä oon pakko päästä pois Helsingistä. Mä tein juttua vaaleiden kanoneista naisista. Sä varmaan tietis tätä. Sä niinku oot täällä, mut samalla sä et oo täällä. Rakastatko se ja mua? Vaaleisessa tapahtumassa jotain outoa. Jotain suurta. Minkälainen konstaapeli sä oikein oot? Mä pidän epäoikeudenmukaisuuden pois tästä kaupungista. Mä en halua mennä kotiin. Me mennään sit hotelliin. Avioero on ikävä asia. Kaikki muuttu. Me muututtiin. Joskus rakkaus vaan kuolee. Joku saattaa yhdistää täällä Vahalaista vaikka näitä kauheuksia. Samuli Hautala KRP:stä. Minulla on ikäviä uutisia. Rahat tänne! Mua pelätään. Joskus mä pelkään itteenikin. Mä en pelkää sua. Eikä sun pitäis. Mä en oo tehnyt kenellekään mitään!